ja niin kuin lähinnä, että mistä te löydätte sen ja mitä te haluatte sitten niin kuin silleen tehostaa ja tehdä. Joo, elikkä siis Mimmit peintaa eka tapahtuma syntyi sattumalta 2015 Vallilaan taiteiden yönä ja siitä se sitten lähti. Eli se oli, että kokoonnuttiin naisten kanssa ja mentiin maalaamaan julkiseen tilaan. Ja se oli yksi tapahtuma ja sitten sen jälkeen, oli, niin kuin, ketkä oli mukana tai katsomassa sitä, niin oli silleen, että vau, wow, mitä te teette, että tämän on pakko jatkuu, tämä oli niin makea juttu. Niin siitä tämä Mimmit peintaa lähti. Me oikeastaan tarjotaan semmoista toimintaa, että on helppo, matala kynnys lähteä ja sen takia tehdään naisten kesken. Että ollaan huomattu, että se on niinku helpompaa. Ja sitten tietenkin, kun tehtiin sähkökaappeja tai alikulkutunneleita, maalataan julkiseen tilaa, katutaidetta, graffiteja, niin se jää kaikille sitten, jotka asuu sillä alueella, niin niiden iloksi sinne joksikin aikaa. On ollut ilo niinku nähdä tuon työpajalaisia mukana eka kertaa, jotka tulee esimerkiksi kokeilemaan eka kertaa työpajaa. Apua, että mä haluaisin kokeilla, mutta mä en ole ikinä uskaltanut, että miten tämä toimii. Ja sitten siitä se lähtee. Eli se huomaa, että siinä löytyy semmoinen kasvuprosessi. Eli ollaan kiinnostuneita ja sitten tullaan harrastamaan, opitaan, innostutaan. Ja sitten myöskin niinku, ei vaan maalata, vaan just sketsata ja piirretään ja suunnitellaan. Ja sitten siinä saa sitä omaa luovuutta käyttää. Ja sitten se on iso, niinku, mitä mä oon huomannut, kun tulee eka kertaa, että apua, että mä oon maalaamassa tätä sähkökaappia kadulle. Että mitä muut sanoo. Että sen uskallus, kun jännittää, että mitä ohikulkijat sanoo. Ja sitten kun se on suurin osa 99% ainakin positiivista palautetta, niin sen jälkeen se fiilis, mikä niillä tyypeillä on, jotka osallistuu, niin se on mahtavaa. Ja sitten siitä se lähtee. Ja uskalletaan itsekseenkin varmaan tehdä asioita kadulle. No, mä oon innostunut siitä ihan, kun on nähnyt sitä kaduilla ja sitten kun omat kaverit on alkanut vähän tekemään ja harjoittaa, niin sitten on itsekin uskaltanut lähteä mukaan. No, mä oon aina ihan pienestä asti tykännyt piirrellä ja näin. Ja sitten mä oon käynyt samaan aikaan, kun mä kävin lukioon, niin taidekoulun. Niin sitten sitä kautta on tullut niinku ihan taiteeseen enemmän kiinnostusta ja sitten sitä kautta niinku yrittänyt löytää uusia tapoja lähestyä. No, mä itse oon löytänyt eri tapoja niin kuin käyttää sitä ihan omassa taiteessa, et ei pelkästään niin kuin katutaiteessa, vaan yrittää niin kuin hyödyntää sitä ihan muussakin niin kuin maalauksissa ja näin. Et enemmän ehkä siihen suuntaan menossa. No siis ylipäätään katutaiteisia noihin, niin vajaa 20 vuotta sitten naapurin poikien innostamana, mutta sitten se, miten Mimmit peintaa löytyi, oli asuin silloin Aasiassa. Maalaili siellä ja sinne sattui yksi Rosan tuttu. Sitten se kertoi Mimmit peintaasta ja otin sitten pikimmiten yhteyttä, kun pääsi Suomeen. Ja siitä asti ollut. Tässä nyt pyöritty varmaan viimeiset 5 vuotta Mimmit peintaa mukana. Se on ehkä jotenkin se, että pääsee jättää kädenjäljen julkiseen tilaan. Ja sitten se, että sen niin kuin katutaiteiden ja maalaamisen myötä on tullut niin kuin itselleen tosi iso kaveri kautta ystäväpiiri. Et siinä on myös niin kuin ystävät ja frendit mukana pitkälti. Se on myös ihan äärettömän järkevää tekemistä, kaikista parasta ulkoilua, mitä vaan voi olla. Mutta siis ehkä ennen kaikkea se, että se on sellainen tila, että siinä vaiheessa kun maalaa, niin ei oikeastaan kelaa mitään muuta kuin sitä tekemistä. Ja se on se, joka kantaa. No siis oikeastaan mä oon kyllä ollut tosi kiinnostunut ja löytänyt katutaiteen jo hirveän nuorena. Mutta mä oon semmoisesta pikkukylästä, jossa mä en ole tuntenut ketään, kuka tekisi mitään tämmöisiä asioita. Niin sit se on jäänyt vaan vähän sillä lailla takaraivoon, että mä haluaisin hirveästi, mutta mä en oikein tiedä, että miten aloittaa tai miten tehdä. Mutta sieltä sitten on löytänyt omat reittinsä tämänkin pariin. Mä tulin Mimmit peintaan toimintaan mukaan ekaa kertaa 2017 sen vuoden päätapahtumaan maalaamaan yhtenä artistina ja sit sen jälkeen jotenkin oli sellainen tosi mukava fiilis ja ihana löytää ekaa kertaa sitä semmoista yhteisöä ja porukkaa ympärille, jotka tekee samoja juttuja. Niin sitten me jäätiin siitä Rosan kanssa kontaktiin ja sitten itsekin alkoi jossain vaiheessa, kun se taito ja tekniikka kehittyi, niin vetää työpajoja ja alettiin tekemään Mimmien kanssa yhteistyötä, että mä tulin mukaan vetää ohjaa työpajoja ja sitten noihin projekteihin myöskin. Ja mä sitten taas joka vuosi oon ollut
pitkiä ajanjaksoja viime vuosina Etelä-Amerikassa treenaamassa, harjoittelemassa, oppimassa, tutustumassa. Ja se on kyllä semmoinen, mikä on hirveän paljon tuonut sitä taitoa ja kehitystä. Tuonut tosi paljon kehitystä ja aion kyllä jatkaa koko ajan sinne. Joo. Mä en oikeasti osaa puhua nyt hirveän hyvin.